On kyllä aika nihkeä tää Kalima-pöly täällä näin. Sieltä ravintolasta sitten varmaan jää joku cross-kontaminaatio. En nukkunut viime yönä silmästäkään. Moro, mä oon Jopi. Mä ilmoittauduin Nutsin 100 kilsa polkutapahtumaan heinäkuulle. Ongelmana on se, että mulla on 4 vuotta ollut vakavia terveysongelmia, krooninen tulehdusvaihde, vasteoireyhtymä, immuunijärjestelmäongelmia, homealtistusta, sädesieniä, borreliaa, babesiaa, kaikennäköistä immuunijärjestelmäongelmaa, ruoka-aineherkkyyttä ja muuta, mitä kaikkea siitä on tullut. Sen lisäksi oikeassa polvessa on ollut pitkän aikaa polviongelmia, välilevyn pullistumman kahdetta tuonne vasempaan jalkaongelmia ja ennen terveysongelmia mä juoksin semmonen 30 kilsaa viikko keskimäärin vuoden aikana. Nyt terveysongelmia aikana ei varmaan tullut 15 kilsaa viikkoa, saatiko mitään pidempiä lenkkejä ainakaan säännöllisesti. Mutta hei, eikö nämä kaikki terveysongelmat ratkea sillä, että juoksee satkun? Tervetuloa seuraamaan mun treeniviikkoa. Terve mieheen, tai no, nykyään taidetaan sanoa terve henkilöön. Tämän viikon teemana on terveys. Viime viikolla oli uni, sehän linkittyy paljon terveyteen. Laitettiin siinä peruspalikoita kohdilleen. Nyt ollaan menossa juokseen vetoreeniä, intervallia. Pitkästä aikaa en muista milloin viimeksi juossut kunnon intervallitreenin. Ajattelin semmosia rentoja tonneja, semmosia niinku ylirentoja, semmosia, että kiihtyvästi joka veto vähän kovempaa ja vähän tunnustellaan miltä se juoksu tuntuu ja semmonen, että on juostu vähän vauhdikkaampaa, ollaan oltu vauhtikestävyysalueella. Mutta ei niin kovaa reeniä, etteikö huomenna pysty sitten tarvittaessa juoksemaan. Ja eilähän meillä oli se 1,5 tunnin Bikram hot yoga alla, joten mielenkiintoinen nähdä miltä jalat tuntuu semmosen hot yoga hommelin jälkeen. Mennään katsomaan. Ihan kiva kokoisia risteilyaluksia täällä, mutta on kyllä tosi pieni siihen nähden, mitä ne Turussa rakentaa maailman suurimpia risteilijöitä. Mä laitan tähän kuva. On ollut siellä risteilemässä ja voi mieletön minkä koneen potskis on verrattuna tommosiin normaaleihin risteilyaluksiin. Olipa haastava ensimmäinen veto. 5 minuuttia meni, vaikka 4.50-5.00 oli tavoite. Ja en osannut mun kellosta lukea oikein dataa. Mä katsoin, että ei vitsi, loppuunkohan se kilsa jo ja pysähdyin. Ja sit mä huomasin, että eikö tässä vielä 100 metriä jäljellä. Ja vähän kolotteli jaloissa, mutta ihan kivaa rauhallista vauhtia. Ei ole ollenkaan haastava, mutta pikkasen kuitenkin kolottelee polvissa ja tuolla vasemmassa alapohkeessa. Että jotain kuormitusta jaloissa vähän on, että ei ole ihan täysin fresh, mutta seuraava vetoa kohti. 4.53. Osuttiin taas sinne haitariin 4.45, 4.55 väliin. Ja tässä on kyllä kiva juosta tasaisella suoraan pätkää, vähän merimaisemaa, laivoja. No, ei tää liikenne nyt kovin kiva on, mutta kiva, että pääsee johonkin keskeytymättömästi vaan juoksemaan siivuun. Ja tännepänä ei ole liikaa noita jalankulkijoitakaan tiellä. Seuraavaa vetoa. 4.47. Aikataulussa ollaan, niin nyt käännymme ympäri ja takaisin kohti lähtöpistettä. Oli ensimmäinen veto, kun alkoi tuntua oikeasti vähän niin juoksuaskeleet ja alkoi olla vauhdissa ja tekemisen meininkiä. Kyllä ne kolotuksetkin tosta sulaa, että kyllä varmasti on polvia alapohjat tämän treenin jälkeen vähän helläinen, mutta huomenna voi käydä puntilla, niin ei tarvitse ottaa sitten iskutusta, niin ei haittaa, vaikka tänään vähän venytetään lihaksia ja niveliä. Seuraavaa vetoa kohti. 4. veto on sama aika kuin 3. veto, mutta nyt oli vastatuulta ja tuntui, että sykekin vähän nousi jo selkeästi ja joutui niinku hapennuttakin tekemään vähän töitä, niin kyllä tää oli kovempi veto, vaikka aika jäi samoihin, että hiukan jäätiin tavoiteajasta, mutta tähän vastatuuleen niin kyllä saa ihan tehdä työtä jo sitten vähän tähän viimeiseen vetoon. Ei mitään, ei hapota, ei silleen paha, mutta kyllä tää ei ole reenistäkään. Seuraava veto. Nyt tapahtui jotain ihmeellistä. Kello ei piipannutkaan kilsalle loppua ja sit mä aloin kattele kelloa ja mä en nähnyt sitä näkymään tossa, että kuinka metri on jäljellä tätä kilsan vetoa. Ja mä aloin kattelemaan perhana, että mitäköhän tässä tapahtui. Asetinko mä vahingossa 4 vetoa 5 sijaan tai mitä ihmettä tapahtui, mutta kyllä varmaan juostuu 5. veto sitten ylipitkäksi tai jotain. Täytyy katsoa Gepsinauhalta sitten, mitä tässä tapahtui. Sopiva reeni mun mielestä just tähän kohtaan. Tää 5. veto vielä, niin keskivauhdit nousi ja tuntui, että löytyi tosi hyvä rytmi siihen ja oli silleen just passeli ok, mutta tää on nyt mysteeri, että kuinka pitkä se vauhdikas se vikaveto nyt sit lopulta oli. Kvinoaa mä metsästän, tahdon saada valkoista kvinoa. Aamupala kvinoa loppu, pakko mennä kauppaan. Se ei ole ihan vielä auki, joten tultiin nyt tänne beachille maadattumaan. Jos näkyy kuvasta yhtään, niin täällä on ihan sikasumusta. No ei sumua, varmaan tuo Kalima hiekkapölyä ja ilmanlaatu näyttää ihan sikahuonolta 111, mikä alkaa olla niin huono, että mä en tässä esimerkiksi juoksis täällä. Tämä on yksi semmoinen huonompi puoli täällä Laspalla, niin välillä tulee näitä huonon ilmanlaadun päiviä. Esimerkiksi nyt ihan tässä ulkona kävellessä mä tunnen sen vaikutuksen ja hengityksen, joten ei todellakaan juoksua tänään. Mutta suunnitelmissa oli muutenkin puntti, joten ei haittaa. Nyt otetaan vähän kontaktia luontoon ja käydään ihan dippaamassa jalat tonne veteen asti. Jos sua mietityttää, että miksen mä syö aamupalaksi kaurapuuroa, niin kaurassa on beta-glukani, mikä on terveellistä, mutta henkilöillä, joilla on SIRS eli krooninen tulehdusvasteoireyhtymä, se voi aiheuttaa ongelmia, plus
Kaurassa etenkin, mikä on Suomessa valmistettu, on tosi usein hometta, joten henkilöillä on homejutulle herkkyyttä, niin yleensä kotimaiset viljat ei toimi. Ja täällä nyt mä oon vetänyt hirssihiutaleita ja quinoaa aamupalaksi. Mitäs meillä täällä on? On kyllä aika nihkeä tää Kalima-pöly täällä. Nää ihan sumeita, ei näe yhtään mihinkään tonne noin. Ja ihan pelkästään kävellessä on semmonen, että ei tee mieli ulkoilla. Ei oo todellakaan raitista ulkoilmaa. Mä vedän nyt FFP2 maskin päähän, niin pitäisi ottaa hiukan suodattaa pahinta pois. Et täällä kun kävelee salille ja sieltä takaisin tänään, vaikka ei mitään muuta ulkoilisi, niin ihan varmasti viimeistään huomenna aamulla köhii vähän limaa ja varmasti tuntuu jotain pientä arkkuutta kurkussa. En tiedä, olisiko pitänyt bussilla mennä. No, ei se bussissakaan se ilma välttämättä yhtään sen parempaa sitten kuin tässä ulkona. Parempi sitten vaikka vaan kävellä, mutta nämä päivät täällä ei ole kivoja, mutta onneksi näitä ei ole liian usein. Aloitin lisäpaino leonvedolla. 7,5 kiloa suurimmilla tehtiin, mutta tänään ei ole ihan tuntunut lähtevän. Sitten siirryttiin lemppariin, eli lantion nostoon. Tässä oli 150 kiloa 16, mutta tosi kevyeltä tuntui, mutta sitten huomasin, että säärin kulma oli aika loiva. Eli seuraavalla kerralla mä kokeilen tuon sääri pystympää. Se pitäisi mun käsittääkseni olla vähän vaikeampi, niin voi olla, että vähän helpotin biomekonaisesti tätä ja sen takia se tuntui niin kevyeltä. Sitten yhden käden kulmasoutua, oliko tämä nyt 24 kilon kahvakuulo suurimmillaan. Vähän etuheilautusta. Etuheilautuksen voisi ehkä olla vähän suurempikin kuulo, mutta tuolla salilla nyt 24 kiloa on isoin, mikä löytyy. Pitkästä aikaa kokeilin vähän askelkyykkyä. Tästä taisi olla 15 kiloa punttia. Ja punnerukset, kun ei ole niin superrankkoja, niin sitten kokeilin vielä vastuskuminauhalla vähän lisävastusta. Se tuo tuonne loppuun, se on aika hyvän vastuksen. Ja sitten kokeilin vielä tuommoista vahvempaa vastuskuminauhaa. Toi alkoi olla siinä rajoilla, että vielä jotenkuten pystyi tekemään, mutta ehkä liikkeenlaatukin vähän lähti kärsimään. Ja askelkyykkyä tein vielä tuossa 10 käsipuntia, eli yhteensä 20 kilon paino. Enemmänkin paino olisi voinut olla, mutta kun en ole pitkään aikaan tuota tehnyt, niin ajattelin ottaa maltillisella painoilla. Olipa hitaasti lämpenevä treeni. Siinä lisäpaino leuvetoa tehdessä tuntui, että ei tänään oikein lähde, mutta sitten lantionostoa tehdessä tuntui, että kyllä lähtee ja lopputreeni meni hyvin. Vähän ihmeelliset ristiriitaiset fiilikset, mutta nyt painellaan takaisin tuonne Kalima-ilmaan, hitään maski päähän ja kun mulla on se krooninen tulehdusvastaryhmä sirstää, mun kroppa reagoi todennäköisesti herkemmin tommoseen pienhiukkaseen ja kun sitä tulehdustaso on muutenkin kohdalla, niin tää ei ole kovin hyvä juttu, mutta ehkä huomenna mulla nähdään, että vaikuttaako tää kuinka paljon, mutta nyt maskiin naamaan. Kalima-hiekkamyrsky jatkuu, joten en todellakaan ole menossa tänään ulos urheilemaan. Mutta eilen oli punttipäivä, enkä mä halua tehdä toista punttipäivää perään, joten mä ajattelin tänään pitää lepopäivän. Okei, mä teen tuossa olohuoneessa jotain kehohuoltojumppaa, mutta lepopäivä, koska huomenna kelin pitäisi olla parempi. Ja mä voin vaikka käydä aamulenkillä, iltapäivällä, sitten salilla, tehdä vähän niinku tupla treenipäivän. Perjantaina voin ottaa taas kevyemmin, koska sitten lauantaina on tiedossa lenkki plus padel. Semmoisella suunnitelmaan mennään. Mutta mitäs mä nyt teen sitten treenistä vapautuneella ajalla? No mä kirjoittelin ylös asioita, mitä mun pitäisi tässä hoitaa ihan lähiaikoina, mielellään seuraavan viikon sisällä, ellei jopa nopeammin. Mun tuli 17 juttua tänne listaan. Suurin osa on terveyteen liittyviä ja moni on semmoisia ihan käytännön elämän asioiden järjestelyn juttuja. Eiköhän tässä pysytä kiireisenä ihan kun pyöritetään arkea ja terveysasioita selvitellä eteenpäin, niin tää käy kyllä ihan täyspäivätyöstä tää omasta terveydestään huolta pitäminen tämmöisenä kroonisena moniongelmaisena. Voi. Ei ole mennyt taas ihan hommat putkeen. Eli oli aika tiukka päivä, paljon tietokoneella hommaa. Onneksi sillä oli sosiaalisointia, jätkien kanssa oli kiva käydä siinä rantapaseolla ja ravintolassa, mutta sieltä ravintolasta varmaan jäi joku cross-kontaminaatio. Olisiko ollut ehkä gluteenia tai jotain, vatsa alkoi turvottaa. En saanut nukuttua, immuunijärjestelmä hermosto varmaan reagoi. Meni jonnekin 4 varmaan ennen kuin nukahdin ja sai vain jonkun 5 tuntia nukuttua. Ja totta kai ne ei ole niin laadukkaat ne aamuyön tunnit kuin ne ekat tunnit. Ja aika nakit muusit ollut sitten tänään ja 20 päikkäri tuli levättyä ja se kyllä auttoi vähän miestä tokenemaan, mutta ollut kyllä niin mitään sanomaton päivää, ei ole mitään sanoa aikaiseksi. Ja lenkkikin nyt meni sitten aika myöhään iltaan, mutta oli lepopäivä, niin on sillä aika palautunut ollut muuta kropassa, mutta kyllä täällä on niinku aika väsyneen kehon, väsyneen niinku hermoston läpsyttelyä nyt, ettei ole mitään muuta kannattaa tänään tehdä kuin kevyt PK-lenkkiä. Vähän myöhään menee, että ei ole ihan sillä optimaalinen, mutta kai se täytyy nyt vähän siirtää tietoisesti fokusta pois tuosta kehosta näihin hienoihin maisemiin ja nautiskella mitä luonnolla ja ilta-auringolla on meille tarjottavana.
tämmöstä tää on tää urheilu kroonisten terveysvaivojen kanssa. Että se on ihan sama mitä itse päätät ja vaikka olisit valmista hammasta puremaan, niin aina ei vaan kropasta lähde. Välillä mennään sillä mitä sieltä saa ja välillä täytyy sitten jonain päivinä on ihan semmoista, että joku päivä on paras ihan vaikka vaan kävellä. Että onneksi nyt on semmonen, että tuntuu, että ehkä puoli tuntia 3 varttia kevyttä, niin ei varmaan liikaa tänään. Tuntuu ihan hyvältä, kun vaan nyt saa kroppaa vähän lämpimäksi. Siihen nähden kuinka niinku väsynyt olo muuten kropassa. Eteenpäin. Ai niin, sen verran vielä. Tiistaina tuli juteltua ton Sirs Practitionerin kanssa, joka on mua näitten kroonisten terveysvaivojen kanssa auttanut ja tuli juteltua sitä, että täytyy ottaa nyt noin parasiittimatotestejä ja tehdä semmoista parasittiprotokollaa läpi päällä, että mulla voisi jotain parasittia tai matoa elimistössä olla täsmässä oireisiin aika hyvin. Pitäisi selvitellä, miten tää Las Palmassa nyt semmoiset testit saa ja ulkomailta taas testejä tilata ja käydä testeissä. Ja taas on yksi aihe, mitä tutkii lisää, mitä semmoinen parasittiprotokolla tehdään, mitä ruokkii lisäravinta ynnä muuta, mitä välttää. Ja siihen palataan sitten aikaa, energiaa, headspacea. Joo, no, elämää se kai sitten vaan on. Ei tullut treeniä tähän päivään. No, nukuin hyvin, nukuin pitkään. Se oli hyvä. Tuntui paljon paremmalta tänä aamuna, mutta en ehtinyt mitään muuta kuin käydä beachillä kääntyä aamulla. En ehtinyt käymään lenkille. Sitten koko päivä oli meno juttu yömässä. Siinähän se päivä meni ja nyt on sitten vaimon sisko ja sen siskon mies tää käymässä ja ilta menee tässä. Mä en enää näin myöhään. Kello on kohta 8 niin ala urheilemaan. Tultiin beachille vähän ulkoilemaan, mutta that's it. No, yksi niistä päivistä, että olisi kyllä tehnyt mieli vähän urheilla, mutta niin se päivä vaan meni kaikkeen muuhun ja en mä tiedä. Jotenkin, en tiedä, tiedätkö sen tunteen, kun et joo, joskus tulee elämässä, että on vähän kiirettä, saattaa tulla jotain niinku häröpalloa, että täytyy tehdä jotain, mut se niinku pystyy handlaa. Et jos tulee joku juttu, tähän mennyt ekstra tunti aikaa, se voi ottaa jostain muusta pois, vähän päivää tiivistää, voi vähän nopeammin tehdä asiat tai muuta, ei mitään. Oli vähän kiire, okei, se pystyy hoitaa. Mut sit kun tuli jotain semmosia asioita, mitkä ei välttämättä edes ajallisesti, niitä ei tarvitsisi viedä paljon, mut sit ne vie sun koko niinku huomiokentän, tuo negatiivisia tunteita mukanaan ja sitten ne niinku hijackkaa sen koko päivän helposti, niin tää on ollut nyt semmonen päivä eilen kanssa, että en mä tiedä, niinku aika vaan menee johonkin. Mä en niinku nyt tiedä, mihin hittaan se menee, mutta no huomenna pitäisi päästä sitten urheilemaan, jos ei muuta ainakin padelvuoroon varattu, että padelista ainakin, mutta otetaan vähän tassuttelua, askelia alle ja nautitaan. No se aurinko on tuolla jossain. Mutta ja uidaan vähän, niin tulee toinen lepopäivä tähän väliin, mutta näillä mennään. En nukkunut viime yönä silmästäkään. Vähän vatsa tuntuu olevan huonossa kunnossa ja sitten tuli vähän stressaavia ajatuksia illalla, niin siinä yhdistelmänä ei sitten silmästäkään tullut nukuttua. Tänään sitten tuli vähän tanssittua salsaa ja 1,5 tuntia padelia ja oikein mukavat setit, vaikka on ehkä vähän väsynyt kroppa, mutta kun mä oon panostanut uneen viime aikoina, mä luulen, että se näkyy tässä, että kun on nukkunut muuten paremmin, niin sit vaikka tulee yksi täys hutiyö, niin se ei paina puntissa niin paljon ja pysyy silti vielä toimintakykyisenä. Eikä siinä. Huomenna toivottavasti, tai ensi yönä nukutaan hyvin ja huomenna taas juostaan. Päästään taas vähän ehkä nutsille kehittävien treenien pariin. Tervetuloa sunnuntain miniseikkailulle. Matkakohteena tuttu, edellisestä treenivlogista tuttu El Confital. Padelissa koulitun polven ajattelin nyt tulla testaamaan juokseen. Totesin, että lähden tähän lähimaastoihin. Jos polvi ei nyt pelaa, tulee komplikaatioita. Voi vetää lyhyemmän lenkiä käydä tänään salilla. Mutta ainakin nyt alkuun näyttää hokolta, että eiköhän tää jalan kanssa tässä pysty juoksemaan. Olisi tosi kiva olla päästä tonne vuorille, mutta sinne mennään sitten varmaan ensi viikonloppuna. Mutta tää on nyt tää kodin lähimmäistä vuorilenkki. Tarkoitus on kerätä nousumetriä, laskumetriä. Niitä ei ihan hirveästi treeneihin tullut viime aikoina. Me käydään huiputtaa El Confital 121 metrin korkeuteen. Tuotetaan alas ja katsotaan, tuolla on sitten yksi semmonen 240 metriä korkea mäki. Jos päästä siellä käymään, tulisi semmonen joku ainakin tunnin lenkki. Hyvä mäkikuorma. Kerran mielellään jopa pidempään kuin tunti. Oli mielettömän hyvä työunet viime yönä, että nyt tuntuu hyvältä kyllä reenata. Tässä kun terveys on ollut viikon aiheena, täytyy sanoa, että elämä semmoset jakoavaimet rattaisiin, että tuli hyvää terveysaiheesta settiä. Tuli kaikkien ressitekijä tähän näin. Se sitten tietenkin vaikeat kaikkea unta ynnä muuta. Voi nuku hyvin. Todennäköisesti taas tulehdustasot kohdalla. Hiekkamyrsky painaa päälle. Se hiekka ilmassa, ne pienhiukkaset kaikki. Kans nostaa tulehdustasoja. Sitten sieltä ravintolasta se cross-kontaminaatio. Se käy nyt auta asian kanssa. Nämä kaikki yhdessä luo negatiivista noidankehää. Niin kyllä huomaa heti, että kun yksi juttu menee vituiksi, toinen asia vaikuttaa enemmän ja herkemmin ja äkkiä syntyy semmoinen negatiivinen noidankehä, missä voi sitten välillä olla vähän vaikea päästä eroon. Ja se on tää kroonisen terveysongelmien kanssa semmoinen juttu, mitä treenissä täytyy koko ajan niin miettiä, on just se, että se kyky venyttää kehoa. Tai sitten on silleen välillä, että no, mä nyt venytän tätä niinku kehoa, että lisään kuormitusta, mennään vähän kuormituspiikin puolelle tai on kova treeniviikko. Se voi olla täysin ok, mutta sitten jos mulla tulee se joku biotoksinialtistus, joku ruokavalion kanssa joku juttu,
juttu, mikä sotkee vatsaa. Niin mulla ei välttämättä tosta kuminauhaa niinku sietää sitä ja sit homma menee niinku ylinurin. Sit se vaikuttaa siihen niinku mielialaan, motivaatiotasoihin, energiatasoihin. Todennäköisyys, että jaksaa sit edistää kaikkia terveyteen liittyviä asioita vähenee. Ja koko ajan niinku olla herkällä sen kanssa, että pitää jättää myös niinku vähäistä pelivaraa, että kun et koskaan tiedä, milloin elämä heittää jotain haasteita vastaan, niin pitää olla joustovaraa ottaa sitä sitten niinku huomioon. Mutta Ujumpe on kyllä magiat maisemat taas tänään. Ja se vuori, mihin oltais tänään menossa, tämä mäki, olisi niinku toi tossa, pitäisi olla 240 metrin korkunen. Sinne menee tie, että sinne ylös pitäisi päästä. Mutta mä en ole koskaan käynyt tuolla noin pitkällä, enkä tuolla, niin Jopi Trevor seikkailee jälleen. Hehehehe. Piti olla pikku minisunnuntai seikkailee, no vitut. Tässä on tunti 3 varttia takanapäin ja ollaan vielä kaukana kotoa, niin mä laitan tän seikkailun nyt omaan vlogiinsa ja jatketaan tähän nyt loppuun sitten treeniviikon osalta olennaiset jutut sitten purkkiin tähän väliin. Mutta hei, kato se erillinen video, mikä on sitten Las Palmasin majakon huiputus. 2 tuntia kasassa, 400 metriä nousu, 400 metriä lasku, 10,3 kilsaa vaan, koska mä oon pysähtynyt paljon kuvailemaan pätkää välissä. Ja nyt mä klovotan, eli paikallinen voltti. Safkat tonne kämpille, siellä muu kotiväki kans varmaan kohta nälkästä. Ja nyt on hyvä mesta, semmonen mistä saa grillatun kanan, ihan perusperunaa tämmöstä näin, ei ole mitään ylimääräistä lisäjuttuja, niin ei tuu varmaan mitään vatsaongelmia. Mä oon aikaisemmin syönyt sieltä, niin edulliset, hyvät, safkat, terveelliset. Suoraan kun pääsee kotiin, niin pääsee syömään. Ai että, ihanaa tämmösen pidemmän seikkailun jälkeen. Roast chicken, barbecue sauce ja sitten täältä vielä tämmöset perus earth potatoes. Kyllähän tästä ihan lopulta hyvä treeniviikko tuli. Yhteensä 31 kilometriä juoksua. Nousulaskumetriäkin saatiin melkein 700 metriä sinne mukaan. Punttia tuli vain 1 kerta, mutta se oli semmonen oikein kunnon hyvä reeni. Pareli 1 kerta ja ylipainohappihoito oli vain 1 kerta, kun tavoite olisi se vähintään 3 kertaa viikkoon, että sitä parantaa sitten ensi viikolla. Ja hiekkamyrskyn takia ei tullut parin päivän paljon ulkoiltua, mutta silti askelmäärä nousi yli 13 000 keskimäärin per päivä, kun sunnuntain miniseikkailu olikin sitten aika mahtava seikkailu. Ja sykevälivaihtelukin on ollut siellä aika ok puitteissa tähän viime aikaan keskivertoon nähden. Tekis mieli mennä piitsille Elbaan, mutta pakko päästä kotiin syömään ja juomaan. Kotiovella ollaan. Ihanaa. Pääsee vihdoin juomaan. Anna mennä. Nom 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 nom.